Oikein mukavaa maanantaipäivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Siinäpä on kuulkaapas kana BBQ Slice. Rupesin vaan miettimään, että montako tällaista palasta täytyisi olla, että saisi niin kuin niin sanotusti kokonaisen pizzan. Ja yksi tämmöinen 3,5 euroa. Niin. No. Ei kun maistelemaan. Tämä nyt kerkesi hieman jäähtyä, mutta eipä se haittaa. Kana BBQ. Onhan tämä ihan törkeän hyvää. Siitä isohko lasi vettä, sitten kyyti pojaksi. Muistakaapa juoda vettä tarpeeksi. Mulla menee semmonen, mitähän mä sanoisin, 2,5–3 litraa varmaan vuorokaudessa. Vettä täytyy juoda. Hyvähän tämä on. Ei siitä pääse yhtään minnekään, mutta todellakin, montako tällaista vaatii, että tulisi kokonainen pizza? Riittääkö 4? 4 × 3,50 jöröä. Melko hintavaa kiekkoa kyllä olisi tarjolla. Mutta on hyvä. Oh. Kenenköhän leluja siinä vielä on? Riepukaisen. Rocky.